Eli mä kysyn vielä kerran, kuka tuli voittaa tonnin? Terveisiä Kuulivesille. Paljon terveisiä. Mitä suuri aplodi meidän kisaajille. Moi! Haluatko sanoa jotain? Aurinko paistaa ja hymyilyttää ja kiva tulla tapaamaan teitä kaikkia tänään. Kamera auki. Tapahtuma tänään Idiksessä. Ihan 6 saakka. Päivä. Tänään tapahtuma käynnissä 5 minuutin kisailemaan. Tonnin haaste. Kukas ajatteli mennä tuohon seuraavaan meet and greetiin sitten? No kyllä siellä käsiä nousee. Alright. Eli mä kysyn vielä kerran, kuka tuli voittaa tonnin? Okei. Mä selitän nopein mitä tulee käymään, niin ilmoittautukaa sillä aikaa Kahoottiin. Ja miten tää homma menee? Tulee Kahoot ja 5 parasta, ketkä selviytyy Kahootista, pääsee lavalle. Lavalla tulee haasteita, josta karsitaan porukkaa lisää pois. Ja pitää heittää laatikkoa sisään. Ja 2 pääsee vaan jatkoon. Eli jos useampi kuin 2 saa pallon sisään, mä siirrän tätä vähän kauemmaksi. Ja mä annan tää teille omat värit. Eli sä oot valkoinen, pinkki, keltainen, sininen ja vihreä. Okei. Ja heitetään tästä mustalta. Ja random järjestyksessä otetaan vaikka tää järjestys ja heitetään tohon noin. Ohi. Ja 2 ketkä saa sisään pääsee jatkoon. Onneksi olkoon, tässä on meidän jatkoon pääsijät. Ja nyt on paha laji. Asettukaa tämän pöydän toiselle puolelle. Pitää vastata tähän kysymykseen. Eli mä aloitin viime kesänä laskuvarjon hyppäämisen. Montako laskuvarjon hyppyä mä oon hypännyt nyt? Ja 17. 14. Oikein vastaus on 173. Eli sä olit voittaja tässä. Eli sä saat päättää. Hän kurkkaa. Okei. Eli siitä. Katso laatikkoon. En mä tiedä mitä mä kysyn. Ei oo pakko kysyä 3, jos ei. Sä voit valita jo. Okei, 1 kysymys tulee vielä. No, valehteleksä sä, et siinä on 1000 euroa? Valehteletko, että siellä on 1000 euroa? En, miksi mä valehtelisin? Haluatko vielä kysyä vai valitsetko? Okei, hän valitsee. Kumman sä otat? Avaatko tän vai tän? Kumman valitset? Ja näytetään yleisölle sit, onko se tyhjä vai mitä sieltä löytyy. Okei, se 1000 euroa. Onneksi olkoon. Sä pääset finaaliin. Kiitos osallistumisesta. Oikein nimi on? Iris. Mikä? Iris. Annetaan pieni tsemi Iirikselle. Kannustetaan vähän. Iris. Ja sieltä lähtee heittää. Oi! Voi ei, meni ohi, mut Iiris, tuu tänne. Se oli niin hyvä tsemi, et mä annan sulle sen 100 euroa silti mukaan. Onneksi olkoon, tosi hyvin vedetty. Kiitos kun osallistuitte. Kiitos kaikille ketkä osallistu. Seuraavaksi tulee Niko ja Santun tietovisa. Ja Nyt kun meillä on ihan vähän aikaa taas jäljellä, niin tehtäisikö silleen, että valitaan muutama kysyjä yleisöstä, jotka sais kysyä sulta jotkut ihan kuulkaa random kysymykset maa ja taivaan väliltä. Täällä on muutama, että jos mä menen tonne kuule lavan eteen, niin sopiiko? Ihan mahtavaa, otetaan tämmönen extempore homma. Minkälainen lähtee täältä nyt tonne lavan eteen? Katsotaan, että ketkä me saadaan täällä vastaamaan niin kysymyksiin. Monvuotias se on? tietääks joku? Osaaks joku arvaa? Siinä. 30, oikein vastaus. 30. Eli vanha mies jo. Oi, antakaa raikuvat aplodit. Sehän on nuori mies, hyvänen aika. Mikä sun lempiartisti on? Lempiartisti? Sellainen kuin The Chainsmokers. Mä en tiedä, tiedättekö te? Mitä Chainsmokersit? Kuinka moni tietää? Oi, mikä sun lempibiisi niiltä on? Sellainen kuin Bloodstreet. Mitä paljon olet tehnyt elämästä aikana? Mitä kaikkea sä oot tehnyt Veksi sun elämän aikana, niinkö? Mitä pahinta sä oot tehnyt elämän aikana?
Pahinta! Mikä on pahinta, mitä sä oot koskaan ikinä tehnyt, mitä sä et paljastais missään, mut minkä sä voit kertoa ihan vaan tälle pienelle joukolle tää Litiksessä? Pahin juttu, mitä mä oon tehnyt. Mä oon pienenä ollut tyhmä ja mä oon varastanut kaupasta suklaapatukan. Mut eihän me kukaan pöllitä mistään mitään. Jäikö sä veksi kiinni? En. Hei. Moi. Ihanaa. Kiva, että pääsitte paikalle. Moi taas. Me ollaan nähty ihan miljoona. Niin joo. Mä olin eka, kun sä kerroit mulle tässä 28 päivää sitten. Sä kerroit, että täällä on sä. Ihan super. Toi on ei sellainen pakollinen, sitä ei voi jättää. Niin, se on pakollinen. Meni salkiomaan. Siinä on vielä Anna. Koittakaa kopioida mun nimmari tuohon varmaan entiin. Noniin, koittakaa tästä toi. Tää on haaste. Mieti, kun tulisi tällainen tilanne. Onks teillä jotain kisasuunnitelmaa? Jos se tunnistu, niin sit tiputetaan kielekkäät kuolemaan. Niin. Jos sä onnistut, saat 1 000 000 euroa. Mieti, kun tulee tollainen. Oikeesti? Mutta nyt on eri kysymys. Ei ole sama. Mä oon ykkönen, jota... Jonkun. No niin. Ehkä. Mun pitää muistella, mitä siinä on. Mä oon se Joo. Ihan täydellinen. Sä olit ihan sairaan aktiivinen. Okei, yksi kysymys. Aika hyvä. Kai mulla on valita. Respect. Siinä on vähän... Mä laitan tohon. Joo. Oh my god. Siis Nelli, sulla oli silloin miitti siellä kantissa tai joku tämmönen. Joo. Siis ennen sitä miittiä, en mä tiedä missä sä kävelit, mä olin silleen moi Nelli, moi Nelli! Takas moi. Mistä päin te olette? Espoo. Sipoo. Helsingistä. Helsingistä. Right. Ja mekin. Mene nyt, ei kun A. Mä en oo nyt keksinyt mitään. Terveisiä Kuulivesille. Haluatko säkin sanoa nopea? Paljon terveisiä. Mika ei ollut siellä, se oli semmonen vinkki. Elvi Raida oli siellä. Totta, Emma muuta voi. Ei ollut Katjakaan. Kaikki sanoo sei. Emma! Emma! Annetaan aplodit! Okei, mulla on täällä nyt finaali tulosten laskenta. Ja annetaan aplodit myös kaikille muille kisaajille. Aivan mahtavaa. Kiitos. Kiitos, meidän pitää palauttaa nää Roni Päkille. No niin, annetaan suuri aplodi meidän kisaajille. Hei taas. Se on todellakin sallittua. Ihanaa, että olette kaikki tulleet tänne juhlimaan sitä ehkä vuoden parasta hetkeä. Koulu on nyt ohi. 5:30 Nikon ja Santun Q&A. Kiitos teille kaikille 4, kun olette olleet ja Santun Q&A täällä 6 sinne 6 saakka. Mielettömät tubettajat. Niko! Te tiedätte homman nimen. Sininen. Siitä valkoinen. Keltainen. Ja te saatte yhteisen, kun te olette tiimi. Pinkki. Ja mikä se puuttuu vielä? Oranssi. Tuolta mustalta heitetään pallo tänne näin. Jos menee sisään, pääsee jatkoon. Ja jos tulee enemmän kuin 2, niin otetaan seuraava kierros. No niin, Aaro heittää. Oi! Tullaan tänne, Aaro. Oi, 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 oi. Oi, oi. Lähellä, lähellä. Ja... Eikö menikö se? Meni. Yes! Oi, siellä meni. Eli jatkokierros tulee. Sieltä sisään. Yes! Ja mitäs meidän tiimi? Oi, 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 oi. Eli täältä pääsee jatkoon. Toisesta löytyy 1000 euroa ja toinen on tyhjä. Ja kysymys on,
Kuinka pitkä Suomi on pisimmillään pohjoisesta etelään? Tää on vaikee. 604 kilometriä. 604. 800. Oikea vastaus on vähän vajaa 1200. Mitä te teette? Avatkaa! Te avaatte. Okei. Kurkatkaa sinne. Kysy. Onko siinä 1000 euroa? Euroa. Oh. Kyllä. Huijaa. Huijaatteko? Joo. Joo. Hyvät Temialle. Annetaan aplodit meidän hyvät kisaajalle. Kisaajalle kaksikolle. Enemmän ääntä, tässä on kuitenkin Niko ja Santtu! Hei kundit, tervetuloa tänne lauteelle. Teillä on tässä 2 kappaletta tunnin mittaisia niitä grittejä takana. Sitten olette siinä välissä heittänyt yhden haasteen, eikö te väsytä yhtään? Ei, koska kyllä nyt vielä pelata pitää. Niko ja Santtu podcast eka kertaa ikinä livenä. Kysymyksiä ja vastauksia. Oi, miten me käytännössä toteutetaan? Käytännössä katsojat siellä voi laittaa aivot raksuttamaan ja miettiä, mitä haluaisit kysyä. Mun lempi suomalainen tubettaja on toi Helmi Kantola. Arva totta kai! Helmi Kantola, sitten on Daniel Ahola, tietenkin Roni Back. Ihan justi musta, ne on kyllä hyviä. Sitten vielä... Luetteli kaikki Suomen tubettajat. Sitten vielä Herbo. Final Bossi, siinä on kohta 1 miljoona tilaajaa. Se on hullu hyvä äijä. Se on meidän jalkapallojoukkueessa. Tiedätkö tällaisen kuin Robbe? Joo! Tiedätkö Markku? Joo! Markkulle terveisiä. Moi Markku. Me nähtiin Robbe ja me mentiin sen meet and greetiin. Niin siltä, että tulisiko se meidän jalkapallojoukkueeseen. Lempi ulkomaalainen tubettaja on... Ryan Rahan. Tulee samainen video, missä me oltiin piilosta Power Parkissa. Ja se ei ollut pelkkänsä huvipuisto, vaan koko Power Parkin alue. Siellä oli 10 kilpailijaa, se oli uskomaton video. Meillä kesti 5 tuntia löytää ne viimeiset sieltä. Niin. Joo, nyt kun te olette tässä näin, me voidaan spoilata kaikki meidän tulevat videot. Onko moni käynyt katsomaan Niko ja Santtu Plus-videoita? Jos joku ei ole käynyt, niin meillä on ilmainen Plus-kanava. Mä tilaan sitä. Ilmanen. Sitten Niko ja Santtu kanavalle tulee toi piilosta Power Parkissa. Sen jälkeen tulee Among Us oikeassa elämässä. Joo! Se on tosi hyvä. Yes. Among Usia. Joo. Me ollaan tehty aikaisemmin 2 Among Usia oikeassa elämässä. Vietiin sen nextille levelille. Tietysti Among Usissa on se control room, mistä voi katsoa niitä valvontakameroita. Joo. Niin me ostettiin oikeat valvontakamerat sellaiseen kämppään. Ja mä spoilaan, joku jäi kiinni niiden kameroiden takia. Juu. Ne me ollaan kuvattu. Sitten seuraavaksi me kuvataan en tiedä. Mut sen jälkeen me kuvataan kuka pysyy pisintään ympyrässä. Yes. Tonni haaste, niin nyt tulee. Ja me ollaan luvattu meidän videossa vähän liikaa, että me ollaan luvattu tulee uusi kyllä haaste. 4 tonnin haaste. Arvostellaan kaikki primeit. Kaikki primeit. Santtu toi Amerikasta asti 4 harvinaista primea, mitä ei saa Suomesta. Ja ne oli leijoja, jos jotkut. Joo. Ja sitten tulee myös semmonen video, missä nyt me niinku vastataan hankalia kysymyksiä, ja jos ei vastaa, niin joutuu syömään kissaruokaa. Se oli hyvä kysymys. Kyllä. Sitten me tullaan sinne sisään, siitä liekkeen läpi. Sitten se yleisöenergia, kaikki kirjuu ihan täysin, huutaa ja kannustaa. Ja vaikka me hävittiin se matsi ja meidän päähän, mä imutin 14. Musta tulee Teemu Selän. Murtanut mun käden ja mä en pystynyt pelaamaan jääkiekkoa. Sitten mun iskä oli silleen, voi poloista Santtu, että mitäs se nyt tekee, kun se ei pysty pelaamaan jääkiekkoa. Niin se osti mulle videokameran. Ok iskä, että luuletko mä tämän kukkia kuvaan täällä? Mynteit vaivaa sydämelle teet ja mä tiedän, et kipun kuole, ei paine tekee timante ja mä löydän vielä jonkun. Vaikka kattoo mua kun mä oisin maailman ainoa. Ainoa! Mä lähdetään sille IG:stä viestiä. Ootteks te valmiit? Joo! Hyvä! Kädet! Mä tiersin. Sitten se sanoi, että feippa. Okei. Mä muistan, mun noloin hetki oli meidän penkkareissa, eli tietenkin lukiossa, ja sitten penkkarit. Mä olin pukeutunut laivan kapteeniksi. Sitten mulla oli semmonen puhallettava piano, niinku melodika.
Sitten mä olin harjoitellut Silja nimisen tunen, tiedäkö, harjoitellut sitä 2 kuukautta. Sitten mä menen luokan eteen. Ja sit mä yritän esittää sen laivan kuulutuksen, mut sit se piano oli mennyt tukkoon mun syljestä, niin sit ei kuulunut mitään. Niin se näytti siltä, että mä en osannut soittaa sitä biisiä. Ja se lähtee silleen... Musta se täällä videollakin. Niin.